Ja kas näin, ystävät. Meillä on nyt sitten ensimmäisen kappaleen aika. Ja mä en oikeastaan voi mitään muuta tästä sanoa, kuin että tämä pitää kokea.
ja yhtye oli nimeltään Focus. Eihän täällä kukaan edes kuule mua, kun kaikki on niin hervottomina. 1971 syntyi tämä kappale ja kyllä, hollantilaista progressiivista rockia on. Siellä eletään tällä tavalla. Ja se oli perustajan jäsen, katsotaan osaanko lausua, Thijs van Leer. Treeneissä lohkasi näin, että nyt on muuten hyvä hetki jodlata. Ja teki sen ja sitten totesivat, että ei mut hyvänen aika. Mitä me yritetään estää? Tämähän sopii tähän kappaleeseen. Ja niin sopi. Täydellisesti. Kyllä. Näin. Kyllä.